eli Samiko Plays täällä. Sallu. Ja pelataan Skygridia osa 1. Tai no, tämän pitäisi olla osa 2, mutta eka video korruptoitu ja se ei ole kovin hauskaa kuvat tätä uudestaan nyt. Koska... Mä kuolin. Kuvattiin meidän XXXn kanssa jotain puoli tuntia. Laita home tänne seuraavalla kerralla. Ja sitten se vaan korruptoitu. Että mulla on ollut kaikki OBS päällä ja tälleen. Ja ne rekordit on ollut päällä, mutta sitten kun mä menin laittaa sitä uppaa, niin se tavallaan niinku näytti, että se uppasi sen, mutta sitten se katsoi sieltä mun tiedostosta. Ja sitten se ne ei ollutkaan siellä himen paikassa. Tai tuolla tubessa tai missä mun kansissakaan. Ja se vähän kidutti. Mitäs nytpä? Onks blokkeja? No tässä on Cobblestone generaattoriidar. Missä tossa? Tuolla on kivihakko ja Cobblestone. Ei tiedä. Mä kuolin taas. Mä näin uudet chesti, kun mä kuolin. Niin, mutta mitä tässä nyt tapahtuu? What the fuck? Siis, niinku, Sun pitäis hakata ton alta yksi ja laittaa toi takassa. Tästähän on hakattu yksi. Niin. Ei vaan tän, mikä on nyt tässä tonne alla. Niin se pitää hakata vai? Sen alapuolella. Joo, mä hakkasin sen. Ei, nyt toi pitää blokata. Noin. Joo, laita tohon takas tää blokki. Niin. Testaa toimiko ne. Venä, onks ämpärit täällä siis? Se on, mä teen vielä yhden varmistuksen. Sitten varmasti toimii. Okei, no. Saatiin ainakin obsidiania. Onko pitänyt tossa blokkia tossa kohtaa? Tai semmoista laavaa. Semmoista isoa laavaa. Siis, nyt tästä tulee koblea. Ja sit tulee... ei, nyt tästä tulee koblea. Dafug. No, käydään hänkin. Oi jumakka. Tais nyt... Mä käyn vähän rakentelemaan, mä tavan nää Jee, mä lasin tavaraa. paljonkin. Sit vaikka ottaa huomioon heti. Alkaa ottaa huomioon. Mä lasin tämmöstä. No mennään sekkaamaan tän alapuolella. Missä se ihme... Alkaa no heitä sen chestiin. Ja Ironiin elia. Okei, no se on ihan hyvä. Mut niin missä se ihme Infinite juttu se on? Koska mun pitää laittaa se yksi vesi. Tai sinne... Ai mikä juttu? Onko se niinku tossa se meidän maa? On se. Joo. Siinä oli tyhjä kolva ainakin. Joo, jossa. Okei, me tuli meidän Infinite Water Source vettä ylös, se ei auta. Käy kattoo, jos tuolla on mitään raidettavia base. Älä ota mitään mukaan. Niin, älä ota mitään mukaan, mut sit jos mä... Niin, Kosta blokki haettu hakatte, mä en päässyt tästä. No jostain tästä läheltä hakattu blokkeja, mut... Tässä on just semmoset kulmahypytkin on mahdollisia. Sinne meni meidän koplet. Rip koplet. 13 koplet. No, meidän on tuossa Cobblestone generaattori vielä. Tuolla kultablokki. Joo. Onko timanttiblokit arvokkaita? On. Haluaisitko? No eihän se mitään pahaa tekis. Kuitenkin tappais sut. Meillä on jo yksi timanttipikki, mutta eihän yksi mitään aina lisää haittaa.
Hei, mä näen vettä tuolla. Okei. Voiks... mulla on 1 HP ja ruoka loppu. Mä näen timanttimaa. Niin täällä. Se on 1 HP ruokalappu. Aikaapa. Skeleton! Vittu! No hauskaa jätkiä. Mut ammuttiin, kun mä olin hyppäämässä pois. Ottaa katsota puuta. Joo, tää saattaa olla vähän tylsää katsoa. Joo. Katsotaan nyt. CS tulee kans tälle kanavalle. Niin, tää mun kanavan eka video. Joo, niin. Mä oon Anha Dedrick. Siinä oli tai 15 tilaa. Joo! No, sinne meni ne valmiit. No, se lähti. Lisää saplingeja. Täällä taas. Joo, mä lähden mettästää Bonea. Häh? Mä lähden mettästää Bonea. Aiotaan me tehdä tästä saaresta isompi kohta. Ai mistä? Saaresta? Juu. No tää... No, mä ajattelin just, että me saatais tätä tummaa puuta vähän lävitettyä. Mä voisin alkaa siitä tekee siinä, kun se tie menee sinne meidän paikalle. Tai sen tyhjään, niin mä teen siinä semmosen aika ison talon. Täällä on hienot... Tiedätkö sä joskus kun glitsaa ne, että kaikki on pimeämpää? Joo. Niin täällä on skeleton, jonka päällä on semmonen, mä luulin sitä aluksi viherskeletoniksi. Niin, täällä on vihreäskeleton ainakin kyllä, mutta... Niin, mut silloin oli bovi. No se... Jäitä aika hetkisti. Muuten... Onks täällä Tosissas. Mä yritin tiputtaa sitä nyrkillä ja mä laitoin sen vielä kauemmaksi. Joo. Se tippu. Mä hyppään nyt laavaan tälle jonkun pois. Hei, muuten mä näen Enchantable tuolla. Joo, no... meppä sen alle, tai yritä päästä sen alle. Tai mennä missä se on. Mä näin sen ainakin täällä kohtaa. Yritä päästä sen lähelle. Ja. Kannattaa mistä yksi komentaa. Joo. Yritä päästä sen lähelle, ja sit kun sä oot sen alapuolella, niin sit sanot mulle tai yläpuolella, niin mä tuun timanttipikin ottais. Ei, otatko sä blokkeja, jolla se ei tipu? Joo, otan sitten, kun sä pääset sinne, jos sä löydät sen. Se on. Mä näin sen ainakin kerran jo. No mennään tarvitaan puuta. Nyt meillä on puuta. Tää on kiva. Haluan vähän tikkuja. Mä menetän HP aina joka kerta. Tuo on noin. Niin sit menettää ihan vitsisti HP:tä. Onko sullahan on kai ruokaa? Ei oo. Noin, mä teepän nyt suhun. Ei, älä, mä en oo lähelläkään sitä. No mut mä teepän sun silti, mulla on niitä kamoja invis. No mä kuolin. Okei. Voiko sä antaa vesipuketin? Tai onko sun ylimääräistä? Vesipuketti, mulla on vielä buketti, mut ei vettä. Hetkinen, mä pystyn tekemään puketin. Tossa on vesipuketti, tai tossa on buketti. Mä pystyn... Ei täällä ole Infinite Water Source. Joo, se oli ainakin tässä jossain lähistöllä, kun mä katsoin tän. Optifinein kanssa. Mä näen täällä kirjahyllyjä.
Ja mäkin voisin mennä tonne melkein alimpaan kerroksen päälle ja saa hauskaa. Sinne meni se buketti. Ei, se jäi blokille. Okei, no mut missä se blokki on? Mä menen hakee sen. No meillä on kyllä ainekset se yhteen bukettiin. Ja me ei tehdä tälläkään mitään buketilla. Mut voithan se mennä yrittää hakea se. Se blokki oli täällä päin. Miksi tuolla on kaktus tuossa yhdessä kohtaa? Kaktus, niitä on täällä. Oi saakeli! Mun piti hakkaa kaktus, kun mä hyppäsin se syliin ja sitten hiekka tippui. No arvaa mitä äsken tapahtui. No. Skeleton ampuu ilman sille Matrix. Eikä se katso mua, en mä sua ammu. En ihan varmasti se sua ammu. Ja sit kun mä menin siihen, niin sit se ampui mut ja sitten mä vaan tipuin ja sit se petti mut. Se Creeperi on aika lähellä meidän pasea. Ai jaa. Voi, sinne meni. Mä en opi. Mitä vitsiä? Minä se on kauhea glitsi. Mä hyppäsin 20 blokkia äsken. Hyppäsi 20 blokkia. Ne. Okei, käy se mullekin. Mutta me tarvittais tikkaita, joka tarkoittaa, että me tarvittais puuta. Koska me ei pitäisi saada tehdä sitä tikkaa melkein tonne ylimpään kerrokseen, niin sit tos On ihan se sellainen. ylimmäs, mitä ylempi kerros, niin sitä opempi luutti. Ai tikkaita. No. Joku on hakannut kaikki puut. Mä hyppäsin alas. Okei, ei se ollut mitään hyvää, kun mä olin siis. Ei mulla ollut mitään. Ja mä tuun ylös taas. Ja mut Mä en kuollut. hakataanpas nyt vähän kobleen. Miksei lapista? No mä tarkoitin niinku kobleen nyt tässä meidän generaattorissa. Siinä on sulle pikki, kun sä sen nyt, niin se on pikki sulle. Mä läsin taas chestiin. No se on varmaan otettu, kun se on noin lähellä. Siellä ei ollut mitään, mutta tuolla toinen chesti. No se on luutattu, koska tommonen juttu. No ei pippää muuhun. En. Tai joutuu kotiin. Mä haen näitä chestejä. No. Aivan luuta. No voi jumala, jos mulla on chesti. Kun ei niissä vaan yleensä oo. Niin niitä on. Miksei tässä terveys voi olla tippumislämää pois? No se on toinen idea tavallaan. Mun niin tuo chestissä on sulle koblepikki. Niin tai tässä chestissä tässä on sulle koblepikki. Ok. Niin hakkaa sillä kiveä. Miksi et saa? No mulla on timanttipikki. Meillä on. Ei vaan siellä no hakkaa sit Timu-blogi. Mikälekseni, jos sä haluat. Minä en. Kato, kun meillä on 2 semmoista enääkin juttu. Hei mä laisin puun. Okei, onko se kasvanut? Häh? Onko se kasvanut? On. Okei, mä käyn katsomaan Se puu on kasvanut. Hakkaa mä tän. Jaapas, mä käyn hakkaa eka pari monsta. Ei mieti kun joku nobo yrittää parkkaa rattaalla. Niin. Oh shit. Just kun sanoin, että mieti kun joku nobo yrittää parkkaa rattaalta, niin sitten mä tipuin. Tai no mä tippuin, mä tipuin yhden blokin alaspäin. Mä tuon 3 puuta, kun siinä ei ollut enempää kuulemma. Okei. Tulee vaan kotiin. Tos. Se on näkymätön. Ai mä oon näkyvä. Joo. Jes. No itse mä näen sitä taas, kun sä hypit tuolla taustalla. Jes. Miksi täällä pitää olla semmosia kohti, missä on otettu se blokki pois? Koska me ollaan hauskoja. Mä en tykkää niistä kohti. En mäkään tykkää niistä. Mut mä oon alkanut tottua niihin. Mä vedän heti shiftin pohjaa, kun mä näen semmosen. Ei se auta joskus. No, niin mut siis Mä teen sitä joka kerta, kun mä näen. Mulla tulee vaan jotkut vitsin paineet. Oh! Hei, ja Sami, onks tietää aika hauska ito? No. Mä olin tippumassa kuolemaan, siinä oli hämpiksesetti. Ja arvaa minkä alla se oli. No. Siis yllä. Kaktuksen. Mä olin sellainen, ja sit mä olin se
Selvisi. Ja sit mä tipuin kaktuksen takia alas mapista. Aika troll. Se oli aika troll. Aika troll. Mutta tarviiks tästä edes TNTtä? No, jos sä haluat räjäyttää jotain, niin joo. Niin, mut jos ei. Hei, mä laisin toisen puun. Okei. Mä en halua hakkaa sitä. Oi. Siinä on pelkkää dirttiä siinä puussa. Okei, no sit se ei kannata edes yrittää hakkaa sitä. Mitä? Tää on chesti. Mitä tossa? No ei mitään. Mistä chesteistä ei oo mitään? Voteen niin me saadaan 1 timantti. Mä tarttuu sitä. Oh. Kautta. Mä en tykkää poteamista. No niin sitten mä tein sen. Mä olisinpa sen. Mä oon varmaan käynyt luuttaa sen. Mä oon käynyt luuttaa nää kaikki loput. Minkälainen pase se oli? Se oli semmonen, missä oli, tai no mä oon käynyt tosi moni, ainakin mä oon käynyt lähiaikoina semmosen, missä on semmonen iso kivi juttu siellä. Ai se kivirakennus. Joo, Jättimäinen. joo, just se. Onko me on täällä? Hei muuten mä löysin chestin ihan meidän pasen vierestä. Luutattu ihan varmana. Mikä? No se chesti. En mä usko. Mä en usko. Ei edes ollu. Mitä? Kautta, home. Mitä oli? Semmonen hyvin tärkeä asia, jota sä et haluais kuulla. Mä näen 2 basea. Siellä oli ensinnäkin siellä oli Golden Amble. Spawn Magma Cube. Mä löysin parmin! Eläinparmi. Joo, mut Tapa. niin, Tapa mä tarviin ruokaa, jota mä tapan lehmän. Mä jäin jumiin tänne. Tää on suoja. Joku paska. Et sitten haluais vaan tulla tänne meidän kotiin. Miksi tää on suojattu? No, sekin on silloin moderaattori. Koska tääkin on suojattu, koska mä oon moderaattori. Mulla on vähän epinäisiä kädessä. Miten piti olla suojattu? Mä vihaan moderaattoreita. Tää on loputon. Start mining, yeah. Niin missä sä oot? No, Tuu meidän homeen, mulla on sulle epinää siinä. mä tapaan itteni, kun mulla ei oo mitään kamaa. Mä en pysty juoksemaan, no niin. Joo niin, katsopa taakses. Ylöspäin. Joo, jano on. Kato mikä mulla on kädessä. Mä näin sen. Haluatko sä syödä sen sun takamuksen? Joo, Okei. sä et koske siihen takamukseen. No niin, hieno, ei ku. Timanttipikki! Hei, täällä on aika hieno saari, tai tommonen blokki, se on laava. Mä heitin äsken timanttipikin alas. Et oo tosissaan. Just on tosissaan. Sä näet sitten rekordilta, mutta mä taidan nyt lopeuttaa tämän kuvaamisen, koska mua ottaa sun luolut. Ja no mut, mä lopetan nyt tämän kuvaamisen, niin tähti jossain vaiheessa upaa. Mut moro.